Kuule, Uuno. Kyllä se on nyt semmonen juttu, että kyllä meidän täytyy nyt heti ostaa televisio. Ja minkähän tähti? No olisahan se kiva tietää, mitä maailmalla tapahtuu. Ja katsoa sieltä jotakin hauskaa. Ai, hauskaa vai? Niin. Kuule, miehes Uuno on niin hauska mies, että tähän perheeseen ei enempää hauskuutta tarvita, eikä mahtu. Sinä mielestäni olet monta kertaa sanonut, että minun hommia ei siis nauramatta kukaan katso. Se pitää kyllä paikkansa. Ruoka on valmis. Kuule, kun just vasta aloitan. Ai jaa, sinä vasta aloitat. Niin. No sitten tässä saattaa tulla hirveä kiire. Ai mikähän kiire? Jaa, sinä et tietä. No, ehkä mä tässä vaiheessa lienee paikallaan pieni tämmönen selventävä katsaus niin kuin ihmisruumiin erilaisiin elintoimintoihin. Katsotaan rakkaani, ihmisruumiinsehän on asetettu tämmönen NS-sisäinen kello. Joka sitten säätelee erilaisia elintoimintoja. Joillakin ihmisillä tämä kello heittää eli viiraa, mutta minulla se on hyvin tarkka. Tämä sisäinen kello, kun minulla määrää, että ruoka-aika on nyt, niin se tarkoittaa just nyt, eikä esimerkiksi 15 päivä. Tai silloin, kun rouvalle sattuu sopimaan. Ai on sulla sellainen kello? On. Ja kun tällaista sisäistä kelloa sitä aivan mahdotonta yrittää rukata, tai ainakin se vaatii kirurgia. Minä en tunne lääketiedettä, näitä osin aivan täydellisesti, mutta sen tietän, että tämmöinen kirurgin suorittama rukkausoperaatio, niin se tulee hyvin kalliiksi. Että paljon halvemmaksi tulee just se, että sinä vaan nouset hiukkaan aikaisemmin ja pyrit just täsmällisyyteen niin kuin näissä ruoka-ajoissa. Katsopas, täsmällisyys on justiin se hyvees, jota minä miehes mun on sinussa kolmanneksi eniten arvostaa. Heti siis niin kuin just säärien ja rintojen jälkeen. Eikä peppukaan kaukana perässä laaha. Kuule sanakin vielä tästä aiheesta, niin... Päivää! Kuka siellä on? Ai niin, ihan unohtin, että insinööri Sörselsö tuli meille kylään. No mitä se Sörselsö tänne tuntuu? No katsopa, Sörselsö on tavallaan niin kuin opintomatkalla, kun se haluaa tietää, että minkälaisella ihmetieteellä meillä nyt oikein ole. Niin, päivää. Terve. Päivää. Niin kuin tämä Uuno kuhtu katsomatta, minkälainen hänen ihmedietti oikein on. Niin kuin Sörselsö haluaa tietää, että minkälainen se tämmöinen ihmedietti on, kun minä olen ollut kovalla tietillä 2 kuukautta ja lihonnut 20 kiloa. Kyllä tässä... Jotain merkillistä on. Mm. Ja merkillisintä tässä on se, että tämä dietti on lääkärin määräämä. Ja että sitä on pakko noudattaa. Niin just, ihan pakko. Muuten siitä voi olla karmeet seuraukset. Ja kyllähän lääkärit tietää, mitä ne tekee. Kauheeta! Kauheeta! Nyt mun päähän jysähti ihan karmea ajatus. Ai niin mikä? Ehkä mä asia onkin niin, että lääkäri ehkä vaan on... Hennonut kertoo mulle totuutta. Ehkäpä musta on joku kauhea pöhötauti. Siis semmoinen hirveä sairaus, pullistuu ihan silmissä. Ehkä mä asian niin, että jos mä olisin ollut tällä hirveellä lääkärimääräämällä tietillä, niin mä olisin lihonut jo ainakin 100 kiloa tai 200 kiloa. Mutta tietin ansiosta on lihonut vaan 20 kiloa. Ai kauheeta, niin sen täytyy olla. Höpö, Uuno. Ei semmoista pöhötautia ole olemassakaan. No ei sitä tiedä. Kun tuota Uunoa kattoo, sehän on lihonut ihan muodottomaksi. Niin on. Ihan muodottomaksi. Nyt tiettiä on kovennettava. Ruokaa äkkiä ruokaa. Mä oikein tunne, mitä mä aloin koko ajan pullistua. Pane nyt vauhtia siihen tiettiruokan laittoon, hei. No, kyllä tässä ainakin puoli tuntia menee. Puoli tuntia? Wow.
viskiä, nopeasti! Ja iso! Ei mitään viskiä, vaan 2 kupillista kahvia. Minä tarvitsen nyt viskiä ja sillä siisti. Ja minä sanon, että 2 kupillista kahvia. Laihempikin käy ja sillä siisti. Mennään nyt Hugo pöytään ja rauhoitutaan. Hyvä on. Olkoon sitten niin. Siis rouvalle 2 kuppia kahvia, laihempikin käy. Ja minulle tuplaviski. Korjaan 2 tuplaviskiä. Nopeasti, nyt on hätä. Mutta kertokaa nyt ihmeessä, että miten tällä sapuskalla voisi laittua? No, katsopas nyt hyvä ystäväri Sörsensä. Minulla oli tässä 2 kuukautta sitten niin kuin 2 kiloa ylipainoa. Minä olin sitä niin huolissani, kun se ei mennyt millään lähteä pois. Päätin käydä lääkärillä kysymässä neuvoa. No, lääkäri määräsi mulle valkoviini ja kananmunaa dieetin. Okei, mutta minä olin siitä niin huolissani siitä 2 kilon ylipainosta, että minä päätin mennä vielä toisellekin lääkärille kysäisemään ja joukkoikin oli mukana. Niin oli. No, mitäpäs tämä toinen lääkäri määräsi? No hänpäs määräsi vihannes- ja hetelmätietin, niin että saa vetää vihannesta ja hetelmää naamariin niin paljon kuin sielu sietää. Mutta nythän on niin, että siis tämä turhapurojen suku on ollut aina vuodesta 1300 lähtien siis hyvin allerginen justiin kaikille heinille. Tulee semmoista kummallista näppylää ja pykäämää kaikesta, mikä on vähänkin vihreä. No me pääs Eukon kanssa päätettiin lähteä käymään kysymään neuvoa vielä 3. lääkäriltä. Arvaatko mitä? 3. lääkäri määräsi Atkinsonin tietin. Mikä se on? No se on semmonen, että saa syötä kaikkea rasvaa niin paljon kuin haluaa, tai oikeastaan pitää syötä niin paljon kuin haluaa. Tai oikeastaan pitää syötä hyvin paljon, vaikka ei haluiskaan. Mitä rasvasempaa ruokaa, sen parempaa. Nyt varmaan ymmärtän, että mä voin sulankin tuossa läskin päällä. Joo, joo. Mä oon kuullutkin tästä Atkinsonin tietistä. Että niinku rasvan syöminen laihduttaa. Niin, niin. Paino putoo ihan silmistä. Tai ainakin silmistä. Silmätkin ehkä laihtuu niin, että silmäkuopissa ei ihan herskyy, kun päältä vähän heikuttaa. Mutta yksi juttu mua kyllä kovasti ihmetyttää. Ja se on, mikäköhän se on? No kun tässä on kaikkia näitä diettiruokia, eikä vaan yhtä. No niin, no niin. Nyt tullaankin ehkä lääketieteen kaikkein salatuimmille alueille. Hyvä kysymys. Minäpä nimittäin, annas olla, menin vielä 4. lääkärille. Niin. Ja sanoin, että kun pian aukeaa uimarantakausi ja nyt pitäisi nopeasti laihduttaa semmoiseksi aika slimmiksi. Niin mitäpä teki tämä 4. lääkäri? No? Hyvä kysymys. Hänpä sanoi ja määräsi nämä kaikki 3 tiettiä yhtä aikaa. Sanoi, että ne kun syöt, niin sitten laihdut nopeasti. Niin kyllähän se vaimostakin tuntuu ensin hyvin kummalliselta, mutta ne ovat niin ihmeelliset nämä ihmisruumiin molekyylit ja hydroplasmat ja kondensaattorit, että vain lääkäri voi tietää, kun todella nopeasti laihtuttaa. Mitä sitä tämmöinen tavallinen Matti Meikäläinen mitään tietä? Niin, Meikäläinen vaan tottelee ja työnnetään mitä käsketään. No mutta hemmet, eikö se tuu hirveen kalliiksi? Ei ollenkaan, eipä se kato kalliiksi tule ollenkaan. Katsopa, asia on niin, että kun lääkäri määrää lääkkeen, niin sairausvakuutus maksaa ne. Ettäkö sairausvakuutus maksaa kaiken tämä? No totta kai, kun ne ovat lääkkeitä, katsopas. No minähän rupee heti tämmöselle dietille. Kuule, mikä sen 4. lääkärin nimi olikaan? Minä menen suoraan sen vastaanotolle ja unohdan kaikki ne 3 muuta. Hetkinen, tosiaankin, tuohan oli hyvä kysymys. Mikä? Niin, että mikä se 4. lääkärin nimi olikaan? Sen 4., joka määräsi nämä kaikki yhtä aikaa syötäväksi, tähän minä en nähnytkään. Uno kävi siellä yksin. Niin, minä kävin siellä yksin. Että missä se määräys oikein on? Siitähän se nimi selviää. No elä nyt turhaa. Sitä lähti hakemaan niin kaukata. No, se... no täällä. Ai, sinä löysit sen. No, täällä se on. Lääkärin nimi, joka nämä 3 dieettiä määräsi yhtä aikaa syötäväksi, niin on tämmöinen Hubert Möllqvist. Siis Hubert Möllqvist. Missä sinä, Uuno, tämän Hubert Möllqvistin tapasit? Kenet? Vastaan. Ja missä se vastaanotto on? Se on Niin? Ja se vastaanotto, se on Kalevan katun ja Eerikin katun kulmauksessa. Mitä? Nehän on samansuuntaiset kadut.
Mitä? Niinpäs onkin. Kaskas sepäs ihmeellistä. Siis missä sinä tapasit tämän lääkärin? Henkissä selvittiin. Mikäs juttu tää nyt sitten oli? No ei se taju. Nyt Eukko sai varmaan selville koko jutun. Niin minkä jutun? No sen kato, kun se neljäs lääkäri, se joka määräsi sen tietti määräyksen, että sen lääkärin määräyksen, että, tota, että pitää vetää kaikki kolme tiettiä yhtä aikaa, että laihtuu, niin se oli härski Artikainen. Täh? No niin, niin. Oli se härski, kun keksi koko idea. Oli, oli. No, olipas mainio juttu. Oishan se pitänyt arvata. No niin, kyllä. Nyt ei kyllä ole vissiin meikäläisellä pari viikkoa kotiin menemistä. No ei se mitään. Kun 2 kuukautta saa juhla-ateria 3 kertaa päivässä ja sairausvakuutuksen laskuun, niin kyllähän sitä muutaman yö jo liiterissä nukkuu. Oi, oi, oi. Tuula-yhtymä, vuoristoneuvos Tuulan yksityissihteeri unelmassa leikkapuhelimessa. Oi herra pääministeri, hyvää päivää. Ei, vuoristoneuvos ei nyt valitettavasti juuri ole paikalla. Että missäkö on? Hän on juovuksissa. Niin, kyllä te kuulitte aivan oikein. Vuoristoneuvos on nyt juovuksissa. Niin sanoi olevansa jopa 1 kuukauden verran. Niin. Kyllä. Niin, että jos pääministeri on ystäväni ja sanoo, jos nyt joku muukin sattuu kysymään, että missä se vuoristoneuvos on, niin sanoisit, että hän on kännissä. Niin. Voi kiitoksia. Kuulemiin. No niin. Näinhän se oli tilaus. No ei ollut. Näin oli, kiitos. Ei varmana ollut. Ja nyt hörppäät kahvia ja kuuntelet. Kävikö meidän niin, että tupajumi ja homesieni tuhosivat kartanomme lattiat ja seinät? Kävikö näin? No mitä sitten? Minä kysyin, kävikö näin? No kävi. Ja nyt siellä on remontti, joka kestää 1 kuukautta. Emmekä me voi asua siellä. Onko näin? Mitä sitten? Minä kysyin, onko näin? No on. Ja remontin ajaksi me muutamme Uunon ja tyttäremme luokse asumaan, kun he niin ystävällisesti tällaista mahdollisuutta meille tarjosivat. Minä olen kuule vuoristoneuvos Tuura ja Suomen rikkain mies. Ja voin asua minkälaisessa loistohotellissa haluan. Ja rahaa kun ei sillä lailla tuhlata. Ja ajattele, mitä tyttäremme Elisabeth sanoisi, jos me emme muuta heidän luokseen asumaan. Ja ajattele, miten hän loukkaantuisi. Mutta kun se Uuno, miten sitä törkyturpaa katsoo 2 sekuntia pitempään? Voi, kuule sinä tiedä, miten onnellinen mies Uuno on, kun saa sukulaisia luokseen asumaan. Uuno on ihan kuin toinen mies ja odottaa meitä kiihkeästi. Suolemmin, kun järjetön mä oisin, on sillä paljon virkkään. Mä olen ain pea modulaatio. Sulle mir, kun järjetön mä oisin. No ei tuo laulu ainakaan kaikkia hurmaa. Ai, että naapuri, etkä taas kateellinen, kun meillä on täällä niin ihanaa. Kuulehan sinä, kotkalahakas lärvene! Taittaa jätkää ottaa aika pahasti pattiin, kun täällä sitä vaan serenaatia lauleskellaan ja käsikätensä istuskellaan ja rinsinakkia syötään. Avaappas jätkä vähän sitä parvekkeen ikkunaa, tulet minkälaiset aromit tästä rinsinakesta ja sipulesta nousee. Että jätkäisit vähän hajua nenäs, kun et kuitenkaan vähän muuta saa kuin lanttua ja rapa-armeria. Sillä tavalla. Nyt unohtui yksi tärkeä puhelu. Tuossa on puhelinkoppi. Minä pitäisikään soittamassa sieltä. Mennät vaan puhelinkoppiin ja minä jään tänne vahtimaan, ette taas lähde ryyppäämään.
Jaahas, ja sitten jatketaankin taas näitä kirjallisia hommia. Mitä nuo vihkot on? Ei panepa tässä vaan kirjanpitoa kuntoon, ennen kuin appiukko ja anoppi saapuu. Mitä ihmeen kirjanpitoa? No kirjanpitoa. Katsotaan, tähän merkitään, tähän vihkoon merkitään niin kuin menot ja tähän taas tulot. Siis niin kuin tepet ja kredit. Niin kuin huomaat, kaikki on kunnossa ja järjestyksessä. Kredit vihko on täällä niin kuin ikkunan puolella. Ja näiden vihkojen paikkaa ei sitten saa vaihtaa, ettei mene kirjanpito sekaisin. Muista! Mutta monissa pankeissa on käynyt justiin sillä lailla, että siivoja oli vahingossa vienyt kreditkirjan niin kuin keittiön puolelle. No siinähän muuttuu niin kuin menot tuloiksi. Ja ennen kuin vireen huomattiin, niin kaikki oli myöhäistä. Firmat meni konkurssiin, kaikki. Kuule, mitä ihmeen tekemistä kirjanpidolla on äidin ja isän tänne tulemisen kanssa? Ai mitäkö? Oli hyönen aika, siinä sitä taas ollaan. Katsopas, miehes uno ei jätä mitään muistinvaraa. No mitä ihmeen muistamista siinä mukaan on? No esimerkiksi vuokrat. Mitkä vuokrat? No ne vuokrat, mitkä appiukko maksaa asunnosta hyönen aika. Kun sinä olet käsittänyt asian ihan väärin. Äiti ja isä on täällä meidän vieraina. Ai vierainako? Niin. Hienoa, hienoa, toi oli loistava ajatus. Tota en tullut ajatelleista. No mikä nyt taas oli loistava ajatus? No todellakin tämä, kun sinä sanoit, että se on niinku meitä vieraina. Kato, tututhan voidaan päästä ja puoleen hinta, mutta vieralta aina täysmaksu edes niin. Voita nyt tajuta, että me ei oteta niiltä penniäkään rahaa. No tajuan. Sehän olisi ihan kauhean, että me ruvettaisiin ottamaan sitä rahaa niiltä. Se pitää sopia alun perin niin, että ne antaa sitä rahaa meille. Sehän olisi ihan hirveä, että me joka kerta joututtaisiin ottamaan sitä. Ja sitä paitsi appiukkohan voisi alkaa panna hanttiin. Siinä voisi tulla vaikka ruhjen vammoja, etenkin jos appiukko käyttää nyrkkirautaa. Ai juu, täytyy laittaa ylös. Ostaa nyrkkirautaa. Kyllä niin. Tämä taas on toivotonta. Eikä ole, ei ole ollenkaan toivotonta. Mitä sä sanot? Kuule, jos tätäkin pisistä taas naiset otaisiin, niin tässä kävisi niin kuin Helsingin juhlaviikon. No nyt on kaikki talousasiat mies Uuno hallussa. Kun sinä vaan pidät huolen, että et sekoita niin kuin tepettiä ja kredittiä tällä keittiöpöytällä, niin kaikki asiat hoituu. Minä vanon, että näillä muutaman kuukauden tulolla me eletään kuule loppuelämämme hyvin leveästi. On sen verran hienot pissinsäkymät tässä nyt. Mutta missä ihmeessä ne oikein viipyy, niin tämä piti tulla jo aikaa sitten. Tässä on kuule meikäläiselle vähän niin kuin joka sekunti aikas kallis. Jäätiinkin sitä heti kiinni. Ai, mistä kiinni? Älkääs pelleillä. Nouskaas ulos autosta. Minä kun en nouse. Minä en oo mitään tehnyt. Te nousette, tai te itkette ja nousette. Onko se tämä rouva rikoskumppani? Sillä ei oo mitään tekemistä. Mitäs tämä tarkoittaa? Kuka, mitä te oikein pelleilette? Naama kiinni tai rouvakin lähtee mukaan laitokselle. Eli Jaska, hoidat sinä tämä kansperi. Laitokselle minä tuon auton perästä. No, mitenkäs minunkaan? Mihinkäs minä nyt sitten kyllä menen? Kyllä te pääsette kävellen ihan minne vaan haluatte mennä. Olkaa kiitollinen, ettei pidätetty teitäkin. Vihdoinkin tulee. Kyllä se kestikin. Kauheeta. No mitä nyt? Mä oon siis täysin jäässä ja varpaat ne on ihan tönkkönä. Mä joudun kävelemään ainakin 3 kilometriä tuossa pakkasessa näillä pikkukengillä. Missä isä on? Nyt kysele vaan, mene panemaan nyt lämmin kylpy päälle. Mä olen ihan jäässä. No mutta tuleeko isää? No tulee. Kaikesta päätellen siihen menee muutama vuosi. Mitä sä nyt höpiset? No mene nyt laittamaan se lämmin kylpymä. Apua! Milisi! Poitsain! Kauheeta! Kauheeta, kun mä säikähdin! Vai, säikähtit sinä?
Minä se vasta säikähti, kun 100 kiloa lesätään suoraan naaman päälle. Siinä mennessä kuule henki loppuu. Kuule siis mitä tuli sanotuksi? Siis montako kiloa? Siis... Me poliisit ollaankin nykyään niin nopeita ja valppoita, että rikoksen jäljet ovat lyhyet. Se varmasti tuli huomattua. Kyllä. Meillä nimittäin tuli puhelinsoitto, jossa eräs mies ilmoitti, että hänen autonsa varastettiin. Ja ilmoitettiin rekisterinumero. Ja se ei montaa sekuntia kestänyt, kun sitä oltiin kiikissä vai? Näin kävi. Nimi? Hugo Tuura. Ammatti? Vuoristoneuvos. No. Eipäs pelleillä. Mikä se olikaan se oikea nimi? Vuoristoneuvos Hugo Tuura. Eipäs pelleillä. Eikä nyt sentään Suomen rikkain mies Vuoristoneuvos Tuura mitään autoja varastele. Ja se nimi oli? Se on. Vai on? Saiskos paperit? Ei satu olemaan mukana. Vai ei satu olemaan mukana? No sitä minä tässä jo vähän arvelinkin. Viedään sitä gangsteri yöksi pahnoille lepäämään. Eiköhän se nimikin tule mieleen. Vie pois. No niin, ylös. Sinne päin. Siis missä isä on? Luultavasti vankilassa. Mitä? Niin. En minäkään enää ymmärrä yhtään mitään. Kun me oltiin ajamassa tähän, niin. Tänne näin päin, niin yhdet poliisit pidätti sen ja lähti viemään sitä kamarille. Kauheeta, siinä sitä olla. Ei olisi pitänyt antaa houkutella itsensä tämmöiseen gangsteriperheeseen. Vai gangsteri? Niin just. Nyt se Tuura on varmaan tehnyt jotain ihan kaameita. Oliko sillä vaatteet veressä? Oliko se murhannut jonkun? Älä sano! Mä en halua kuulla, älä sano! Monta kertaa kun se Tuura kattoo mua, niin sillä on just semmonen ihan... Tämmönen niinku joukkomurha ja ilme silmissä. Joo, no nyt se on tapahtunut. Naama umpeen nyt, Uno. Vai naama, niin. Ja vielä umpeen. Niin. Tänä mä oon kuule just aina pelännyt. Ensin laitetaan linnaa, sitten takavarikoitaan omaisuus, ja siinä meni perintö. Siinä meikäläinen on taas aivan puilla paljon. Ai. Tämmönen on sitten painioloma. Ei soi puhelimet, eikä sihteeri mäkätä tekemättömistä töistä. Se pitäisi oikein laissa säätää, että jokaisen suurliikemiehen pitäisi olla vähintään 2 päivää viikossa sellissä. Ja tarpeeksi vartijoita, ettei kukaan pääse häiritsemään. No hyvä on. Kiitoksia ja kuulemiin. Minä palaan asiaan. Huhhuh, sentään. Kyllä tämä asia tässä alkaa selvitä. No mitä se oikein oli? No, joku mies oli soittanut, että hänen autonsa on varastettu ja antanut isän auton rekisterinumeron. Siksi ne isän pidätti. No voi ku ihanaa. Mm. Joo, mä ajattelinkin, että kyllä tää tästä selviää. Oi huuri, ja sä et usko, miten mua palelsi, kun ne poliisit panivut sillä lailla kävelemään. No mitäs minä sanoin? Turhaa te naiset taas siis huolestuitte. Kyllähän me miehet aina asiat hoitetaan. Minä tässä ajattelinkin, että jos ei tämä asia muuten ala selvitä, niin minä menen ja sanon poliisimestarille suorat sanat. Hyvä, että et mennyt. Tällä tavoin isä ehkä pääsee joskus vielä vapaaksikin. Mitä hemmettiä nyt taas? Anteeksi nyt kovin paljon. Vuoristoneuvos Tuura, että me sillä tavalla erehdyttiin. Ai, mistä? No, kun me sillä tavalla teidät pidätettiin. Just, niinhän se pitää tehdäkin. Ottaa kiinni, kuulustella ja heittää tyrmä. Niin, mutta anteeksi nyt vaan vielä kerran, mutta kun me ei tiedetty, että te olette Vuoristoneuvos Tuura. Ettekä tiedä vieläkään. Eihän minulla ole mitään papereita. Juu, mutta kun tyttärenne soitti ja selitti koko jutun. Mitä? Voihan tänne soitella kuka nainen hyvänsä ja selittää vaikka mitä. Kuinka te semmosia uskotte? Nyt minä en oikein ymmärrä. Te olette vapaa mies lähtemään. Vai sillä tavalla? Minä en ole ollenkaan vapaa lähtemään.
Teidän on tehtävä tarkat tutkimukset, otettava sormenjäljet ja tutkimusten aikana minua on pidettävä tyrmässä. Ja se velli riittää oikein hyvin. Tässä on tullutkin vähän lisää painoa. Niin, mutta kun ei tarvitse tehdä enää mitään tutkimuksia. Ja miksi ei? Ai senkö takia, että minä olen niin rikas mies? Kuulkaas, ei se varakkuus saa merkitä yhtään mitään. Kaikki kansalaiset ovat tasa-arvoisia lain edessä. No niin, niin tietysti ovat. Jos minä olisin joku tavallinen taapertaja, niin varmasti pysyisin tyrmässä, eikö niin? No, tietysti silloin. No niin, ei mitään etuoikeuksia. Teidän on ehdottomasti selvitettävä, olenko minä vuoristoneuvos Tuura vai enkä. Ei se kuulkaas riitä, että joku soittaja selittää, onko auto minun vai onko se varastettu. Minä vaadin ehdotonta tasa-arvoisuutta, että kaikkia kansalaisia on kohdeltava samanarvoisesti, joten minä vaadin päästä tyrmään ja sillä siisti. No, onhan tämä nyt merkillistä. Minä sanon vaan, että teette ankaran virkavirheen, jos nyt laskette minut lähtemään täältä vapaasti jonkun akaan puhelinsoiton takia. No tietysti onhan se toisaalta niinkin, mutta jos... No on! Ja minä vaadin tyrmää heti, eikä saa häiritä ennen aamua. Näin tehdään. Heitetäänpäs tämä gangsteri takaisin tyrmään. Ja mielellään ei sitten herätetä... Ei tietenkään. Kyllä 10:eenkin asti saa nukkua. Tuodaankos jotain erityistä aamiaista? Ei mitään kuin korppuja ja velliä. Hyvää yötä. Täällä rouva Tuuraa päivää. Missähän se minun mieheni oikein viipyy, kun ei vieläkään tullut kotiin? Mitä ongelmia? Niin. Jaha. No, mutta voittehan te nyt minulle kertoa, mitä ongelmia. Niin. No, tämähän nyt on merkillistä. On varmasti parasta, että minä tulen sinne itse. Kyllä tulen. No, eihän se nyt mitenkään sovi, että se viaton mies siellä sellissä viruu. Uskokaa nyt, että minä lähden sinne aivan heti. Näkemiin. No, mitä se sanoi? No, se sanoo, että tämä on eräs rikoshistorian omituisin ongelma. Ja sitten se sanoo vielä, että ei tässä mitään naisia tarvita. Ai, ei tarvita. Mm. Siinä tapauksessa me lähdemme heti selvittämään tämän asian. Elkää menkö! Elkää menkö! Siellä voi ottaa kauhea näky. No, mikä kauhea näky? No, ettekö te nyt taju, minkä takia sinne ei haluta omaisia? No, ei me kyllä tajuta yhtään mitään. Niin se on, niin sen täytyy olla, niin se juttu on. Mitä? Istukaa nyt tähän sohvalle ihan kaikessa rauhassa, minä selitän. Istukaa nyt! Se on paljon helpompi pyörtyä, kun on valmiiksi istuvalla. No, johan nyt on. No, on. Kas näin. Nostat tuonne jalat pöytään, näin. Otatte siinä nyt oikein rennon asennon. Minä haen teille vettä. Mitä vettä? Ei mua janota. Kylmä vesi rauhoittaa. Otatte heti vettä tästä kannusta, jos teitä alkaa vähänkin pyörryttämään. No, mikä tässä pyörryttäis? No, se karmea totuus. Minä nimittäin epäilen. Ei, minä tiedän. Ne kituttaa sitä. Siis kiduttaa? Niin, hän aina tekee, vaikka ei sitä puhuta. Se näin on. Ne yrittää pakottaa sen tunnustamaan ja sen takia ne ei tahto sinne mitään sukulaisia kirkumaan kauusta. No, mitä sen pitäisi tunnustaa? Eihän se ole mitään tehnyt. Sehän on täysin viaton. No, siinähän se justi on. Sehän tässä kaikkein kamalinta onkin. Siis mikä niin? No, jos jotain olisi tehnyt, niin sitä rupeekin varmaan tunnustamaan aika äkkiä, kun ruvetaan tunkemaan tikkuja kynsien alle ja polttamaan kuumilla rautoilla silmiä ja muita elimistöjä. Mutta jos ihminen on täysin viaton, niin sitä joututaan ehkä kuulustelemaan ja kituttamaan kukas tolkulainen, kun se mitään tunnustaa. Tuo on taas nyt ihan älytä. On vai? Näinhän justiin maailmassa tehtää. Siis näissä poliisivaltioissa just kitutetaan viattomia ihmisiä niin kauan, että ne saataan tunnustamaan ja sitten ne voidaan ampua. Ja näin tässäkin tapauksessa ilmeisesti on justi paha pelkään käymässä. Voi kamalaa. No, joo, on taas jutut. Niin kuin te ette ole lukenut lehtistä, mitä nämä uhrit aina kertoo. Viattomia ihmisressoja kitutetaan henkihievereihin. Ja nyt rakas, ei kun rikas appiukko, niin on kokemassa saman kohtaan. Nyt se vaimo on tulossa tänne. Ettei vaan koko skandaali paljastuisi. Ei paljastu. Nyt me mennään
Otetaan se kiinni ja kannetaan ulos. No miten me se voidaan tehdä, kun se kuitenkin koko matkan potkii ja panee hanttiin? Nyt minä tiedän. Minä sain juuri nyt loistavan aatteen. Niinhän sinun pitääkin saada, kun olet komissaari, mutta kun kiinni pitää käydä, niin kyllä silloin on meikäläinen paikalla. Mennään! Hei, mietitään nyt vähän. Sehän herättää todella kiusallista huomiota poliisilaitoksen käytävillä, kun me raahataan potkivaa ja tappelevaa tuuraa. Miten me selitetään muille, mitä me ollaan tekemässä? Sen minä juuri keksin. Mennään. Minä selitän matkalla. Jaha. Mites täällä menee? Kiitos kysymästä. Lämmin on ja rauhallista. Ja ruoka on riittävän vähän. Ja tarpeeksi vähän kalorista. Niin että tässä laihtuu melko mukavasti. Meidän tähän parin kuukauden päästä minä olen aika rauhallinen. Tai hoikka ihminen. Ja stressi on tipotiessään, kun puhelimet eivät soi. Niitä minä voin paremmin kuin pitkiin aikoihin. Ja minulla menee hyvin. Mutta ei mene kauan. Sitä lähdettiin nyt. Ja kerkoi. Ja minä lähden mihinkään. Minä lyön heti. Tehkää mitä tahdotte, mutta minä saan 2 kuukautta linnaa poliisin vastustamista. Ja kun ette saa. Voit, mennä ulos. No mikäs hemmetti tässä on menossa? No kun tämä mies meinasi juuri karata sellistä, mutta me ehdimme viime hetkellä napata sen kiinni. Me olemme viemässä sitä turvallisempaa selliin. No minä en ainakaan ole meinannut karata. Päinvastoin. Aivan. Kuka pistää nyt karata haluaisi? No niin, en ainakaan minä. No niinpä niin. Hyvin toimittu Kupiainen. Viekää se nyt selliin ja katsokaa, että se pysyy siellä. Kyllä. Kato, tuolla isä on. Hyvänen aika, mitä se siellä oikein huitoo? Päästäkää sisään! Ovi auki! Kuuletteko? Minä sanon viimeisen kerran, että avatkaa ovi! Tai tämä ei jää tähän! Mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu? Niin mitä ihmettä sä täällä oikein huudet ja melskaat? Katsokaa te poliiseja! Ne irvistelevät minulle! Eihän ne mitään irvistele. Nehän näyttää olevan siellä niin kohtelijan näköisinä. Mutta äsken kyllä irvistelivät. Mitä sä nyt oikein höpiset? No katsokaa itse. Ovi on lukossa eikä ne päästä minua sisälle. No eihän sinun pitänyt päästäkään sisälle vaan ulos. Ja sinä olet nyt ulkona. Niin. Etkö sä nyt ole hirvittävän onnellinen, että tämä katastrofi päättyi näin hyvin. Ja nyt lähdetään kotiin. Hyvää kotimatkaa, vuoristoneuvos Tuura! Päivää, herra pääministeri. Täällä on vuoristoneuvos Tuuran yksityissihteeri Unelma Säleikkö. Niin minä rupesin tässä vaan ilmoittelemaan, että kyllä te varmaan ihan kohta saatte yhteyttä vuoristoneuvokseen. Niin, ne nimittäin soittivat poliisilaitokselta, että hän on nyt karannut sieltä. Vankilasta, niin. Niin, kyllä se osoittaa aikamoista yritteliäisyyttä ja luonteenlujuutta. Sitähän liike-elämässä vaaditaan. Kiitoksia. Kuulemiin, herra pääministeri. Kuulemiin. Otetaanpas siitä nyt munkkikahvit tämän juhlan kunniaksi. Nyt te varmaan tiedätte, minkä takia minä olen komisario. Sen takia, kun minulla on tätä älliä. Tämä oli varmasti rikoshistorian omalaatuisin ongelma, mutta minä selvitin sen hienosti. Enkö selvittänytkin? Täytyy myöntää, että en olisi ikinä noin hyvää ratkaisua keksinyt. Ja minä en olisi edes yrittänyt, mutta toisaalta minulla on niin mahtavat voimat, että Tuura ei siinä paljon kiemurrellut. Vai mitä? Se lensi ulos koholla kuin leppäkeihäs. Vai mitä? Totta. Kupiainen! Mitäs tämä pelleily oikein on? Nyt en ymmärrä. Kun minä menen kioskelle, jos tämä tupakka, tämä gangsteri kävelee vastaan täysin vapaan. Ai, mikä gangsteri? No tämä, tämä gangsteri. Miten te selitätte tämän? Ei ole totta.
No niin, taas vielä tavattiin. Kupiainen, mitenkä te selitätte sen, että tämä vanki pääsee karkuun 300 mieheltä? Jos minä selitän sen, niin te ette kuitenkaan usko. Kuulkaa se tupseeri Kupiainen, jos te aiotte edelleenkin olla komisario, niin pitäkää huolta, että tämä vanki ei enää karko. No niin, eiköhän mennä sinne sellin puolelle, kun pitäisi päästä vähitellen pitkälleen huilaamaan, kun on ollut sen verran vilkasta viime aikoina. Kyllä täytyy kuule Kupiainen sanoa, että tosi näppärästi hoisit tämän rikoshistorian suurimman ongelman. Just. Läskiksi meni. Ei kun aloitetaan alusta. Uuna! Ylös! Isä? Mitä? Missä? Pappiukka on. Ai ai, on tämä taas päivien päivä. Kerta kaikkiaan käsittämätön juttu. Missä? Appiukko Tuura, missä on Tuura? Tässä tulee vuokra ja muita tappioita joka tunti, jos ei se vierailla ilmestyä. No poliisi pidätti sen uudestaan. Niin. Vaikka me kuinka ruvettiin potkimaan, ne vei sen mennessään. Ja jättivät meidät taas siihen kadulle seisomaan. Niin, että mitä ihmettä se oikein on tehnyt? Mitä minä sanoin? No mitä sinä sanoit? No sitä minä sanoin, että miten ihmeessä mä oon antanut houkutella itteni tämmöiseen gangsteriperheeseen. Kuule! Vielä sana tuosta aiheesta, niin sä olet isän kanssa samassa sellissä. Makso mitä makso? Mitä on Tuura taas sellissä? Ilmeisesti. Ja sitä kun on linnassa, niin sitä on linnassa. Vaikka olisi minkälaiset kokoukset, niin sinne kun ei pääse, niin ei pääse. Ja tällä minulla ei ole tästä vatsahaavasta käydään kohta minkälaista tietoa. Tuntuu, että tämä on elämäni onnellisin päivä. Hetkinen. Mites se olikaan? Hetkinen. Ennen kuin te... No niin, se pääministerin palaveri, se meinas unohtuu. Sinne on pakko päästä. Hei, vartija! Vartija tänne! Äkkiä! Vartija tänne! Hei! Oh, mitäs täällä huudella? Kuulkaas, Konstantin, kun asia että minä olen päättänyt lähteä tätä heti. Noin vaan ihan yhtäkkiä päätitte lähteä pois täältä linnasta vai? Aivan hyvä, että ymmärsit. Alun perinhän minä kyllä ajattelin olla täällä viikon, tai kenties ehkä kuukaudenkin. Mutta kun on näitä kaiken näköisiä kokouksia ja muuta tärkeää, niin pakkohan se on lähteä. Pakkohan se on, kun on niitä tärkeitä kokouksia. Pääministerin tapaaminen, se on kyllä vähän niin kuin pakollista. Joo, se on selvää se. Ja olikos vielä mitään muuta pientä sydämellä? No ei, siinä oli kyllä kaikki tärkeämmät. Että minä olisin nyt sitten lähtenyt. No voihan nepit ja neppareiden paremmin sana. Jaska, hei, tuus tänne. No mitäs? Tiedäksä, mitä toi kaveri äsken kertoi mulle? No? Kun se haluaisi välttämättä vapaaehtoisesti lähteä pois tuosta linnasta, tapaamaan pääministeriä. Ettekö te tajuu, että minä olen vapaa mies lähtevä? Ja jos minä suoraan sanon, niin me ei tajuta. Hakekaa tänne se komissario Kupiainen. Ne oli kaksi muuta poliisia. Ne kyllä selvittävät teille tämän tilanteen. Että Kupiainen? Ja olikos ne kaksi muuta poliisia niin Huttunen ja Koistinen? No en minä nyt nimiä tiedä, mutta hakekaa ne tänne. Voi kun se on ihan mahdotonta. Miten niin? No kun ne ottivat just äsken lopputili. Olivat saaneet kuulemma tarpeeksi näistä hommista ja rupesivat ikkunanpesijöksi. Muuten tässähän on niiden käyntikortti niin, että ikkunanpesua voi tilata mihin vuorokauden aikaan. Tahansa osoite löytyy tästä. Mitä helkuttia? Mitä varten ne lopputilin ottivat? Niin ne on tultava tänne päästämään minut ulos täältä. Ne olivat törmänneet rikoshistorian suurempaan ongelmaan. Ja päättivät lopettaa nämä hommat niin, että pistäkää päätä vaan tyynyyn ja good night. Hei hei! Seis takaisin! Hakekaa se poliisijohtaja tänne ja heti! Ja äkkiä! Minä haluan täältä pois heti! Kaikenlaisia sekapultsia niitä näissäkin sellissä pyörii. Ei olisi tuostakaan tiennyt, että on ihan sekapultti. Vaikutti niin siistiltä mieheltä. Mistä hän lienee nostunut? Aatteetkin varastaa. Komisario Hurjanpää puhelimessa. Tuura, nyt te kuulkaa kyllä viimeisen virheen teitte. Aivan.
Aivan niinhän se on, kun lehtiä lukee. Eihän poliisi mitään muuta teekään kuin virheitä, mutta sitten kun tulee hätä käteen, niin kyllä ollaan heti poliisia apuun kirkumassa. Että on se vaan niin ihmeellinen ammatti tämä. No olkoon vaan. Oi, oi. Mun sydämeni sykkii ihan kummallisesti. Ettekö te nyt voi yhdistää sitä puhelua hänelle? Jaa, muuten hänet tuodaan jäävän kohta tänne kuulusteltavaksi. Soittakaa vaparin tonnin kuluttaa uudelleen, niin sitten me poliisit otamme tästä asiasta selvän ja kuulette sitten, mikä on tilanne. Kuulemin. Tämä on kyllä ihan käsittämätön. No, miten tämä nyt tällaista voi olla? Nyt ne aikovat puristaa isästä totuuden irti. Millä tavalla puristaa? No kurkusta hyönen aika. Minä olen nähnyt TV:ssä. Ne panee ensin pyyhelinan kaulalle, ettei jää mustelmia, ja sitten ne puristaa. Ja kun ilmat meinaa kokonaan loppua, niin vähän hellitetään ja taas puristetaan. Kyllä siinä sillä lailla miehestä totuus irtoaa. Mitä sä taas höpiset, Uuno? Jos isä kerran kertoo totuuden, niin minkä vuoksi sitä pitää puristella? Niin. No eikö sä nyt ymmärrä? Sehän voi kertoa ihan mitä se lystää. Katsopa, ei tämmöisiä kitutusmenetelmiä turhan tähden kehitelty maailmassa. Kautta maailman historiaa on kehitelty parempia ja parempia kidutusmenetelmiä. Sitä alkaa kummasti kuule, kun sukkapoikkoa esimerkiksi aletaan tunkea maksalla piin. Noin. Ja sitten aina välillä vähän ketkautetaan, niin mieleen alkaa kummasti pelkästään sellaisia asioita, mitkä ei mieleen muuten tulisi ollenkaan. Niin kuin esimerkiksi just tämä totuus. Silloin poliisi tajuaa, että juu, totta se puhuu. Totta se puhuu. Kato, ei poliisi voi jättää mitään sattumanvaraa. Ja pari viikon päästä, kun kitutuksen jäljet on arpeutunut, niin kukaan ei enää muista koko asia. Vai niin? Onkohan se isä? Onkohan se isä? No äkkiä romahti, jos se nyt jo tulee. Sörsessön! No päivä. Päivä. Sörsessön, terve! Hei, mitä, oot sä töissä taas? No joo, mutta eipä olis pitänyt näköjään olla. Miten niin ei olis pitänyt olla? No kun Eukko suuttu heti. No miten se Eukko siitä suuttu? No sehän tässä niin älytöntä just onkin. No käydäänpäs peremmälle. Huolia tässä on meilläkin. No huolia, joo. Minä kun luulin, että mä pääsen töihin, niin huolet loppuu siihen, mutta nyt ne vasta alkota. Mutta hyvänen aika. Meillä on käymässä harvinainen vieras insinööri Sörsössä ja tässä sitä vaan kuulumisia jaaritellaan kuivin suin. Anteeksi nyt vaan insinööri Sörsössä, ettei heti tajuttu panna parasta pöytää. No niin naiset, nyt peskukkeja pöytää ja pannua kiehumaan, että vieras viihtyy. Ja heti kuulustelun alkuun minä haluankin sanoa teille, että vaikka te olette vuoristoneuvos ja Suomen rikkain mies, niin se ei tule antamaan teille minkäänlaisia etuoikeuksia. Painakaa mieleen, että kaikki ovat samanarvoisia lain edessä. Ihanko totta? Ehdottomasti. Sitä kuulkaas, monet rikkaat luulee, että tästä ollaan niin kuin parempia ihmisiä ja he voivat tehdä mitä tahansa. Mutta painakaa mieleen, että se ei onnistu. Samasta rikoksesta tulee täsmälleen sama rangaistus, oli kyseessä vuoristoneuvos tai pelkkä rahaton neljänä. Tuo oli sitten hauska kuulla. Ne edelliset poliisit meinas heittää minut väkisin vankilasta ulos. Sinä saa oikein nyrkit veressä tapella, saavat sen itselleen oikeutta. Että mitä oikeutta? No siis istua vankilassa. Minä sanon niille kuulkaa ihan samat sanat kuin ne tuossa äsken. Että vaikka minä olen vuoristoneuvos ja raha on, niin sillä ei saa saada minkäänlaisia etuoikeuksia. Lain pitää olla tasapuolinen kaikille, mutta eihän ne meinannut sitä uskoa. Suoraan sanoen, teidän jutuissanne ei ole päätä eikä häntä. Vai ei ole? No ei. Minä alan ymmärtää jo noita poliiseja, jotka yrittävät kantaa teidät väkisin täältä ulos. Vai sillä tavalla? Minä sanon teille suoraan, että tämä poliisilaitos on pelkkä mätäpaisi. Täällä ei rikollisella ole minkäänlaisia oikeuksia. Ja ei ole. Kuulkaa, ei me tänne mennä selle, ei voida majoittaa kaiken maailman hulluja. Täällä on muutenkin tarpeeksi tuommoista. Siis, olenko minä hullu? No kun täällä ei ole muita kuulemassa, niin olette. Täys kahjo, sekapolla. Teidät pannaan vaikka rautoihin ja viedään kotiin. Vaimonne saa tulla hakemaan teidät sillä ehdolla, että pitää teidät kotona 2 viikkoa. Konstaapeli, tänne heti! Mm-hmm.
No toivottavasti se insinööri Sörsensen nyt viihtyy ja otetaanpa siitä vielä neljättäkin torttua muutama pala. Kyllä, kyllä viihtyy. Sörsensen sanoi, että teillä on jotakin huolia. No on, kun minä sain noita töitä. No mikäs huolenaihe se on? Eikö se ole pikemminkin niin kuin päinvastoin? No niinhän sitä luulis, mutta eukko suuttu niin pirusti, kun mä menin töihin. Ai siitäkö suuttu? Suuttu. Miksi se teidän vaimonen siitä suuttui? No kun minä olin 3 kuukautta työttömänä, niin sinä aikana me laihduttiin molemmat, vaimo ja minä, 15 kiloa. Ja vaimon pitäisi kuulemma laihduttaa vielä 20 kiloa. Ja sitten se rupesi mäkättää, että jos minä meen töihin, niin siihen loppui laihduttaminen ja hän rupeaa taas lihomaan. Vai sillä lailla? Niin, se rupesi mäkättämään, että nyt kun on laihduttamisen alkuun päästy, niin nyt ei lopeteta. Ja se ajoi mut pois se kotoa. Ja sitten sinne ei ole menemistä niin kauan kuin mä oon töissä. Koko Sörsensen nyt jättää työnsä? No ei missään tapauksessa, kun tuli tehtyä 2 vuoden sopimus. Mm. Ahaa, eikö vaimo sitten päästä kotiin? No ei, ennen kuin se on laihtunut 20 kiloa. Hyvänen aika. Käsitinkö mä nyt oikein? Tarkoitanko, että sulla ei ole kotia? Ei ole. No tuu meille asumaan. Puuno! Anteeksi, onko rouvalla mahdollisesti jotain asiaa? No kyllä on mahdollisesti. Eihän se nyt mitenkään käy, että Sörsensen muuttaa meille asumaan. Ei vai? Ei. Pieni hetki. Otetaan pieni. Malta pieni niin. Hetki. Minä näytän sinulle. Asia on hyvin yksinkertainen. Päästään epätietoisuudesta. Tämähän on tämä avioehto, niin kuin hyvin niin. Tietät jo. Ja sivulla 15. Muistaakseni kyllä. Sivu 15 otsikolla perheenpäin velvollisuudet ja oikeudet. Perheenpää on mies, ja tässä perheessä hänen nimensä on johtaja Uuno Turhapura. Koska naisen aivot ovat kevyemmät, hän keskittyköön vaan rutiininomaisiin taloustehtäviin ja niihin tehtäviin, jotka hänen miehensä, tässä tapauksessa justiin tämä kyseenomainen Uuno Turhapura, hänelle osoittaa. Työ tehtäköön hiljaa ja nurisematiin. Kaikki perhettä koskevat päätökset tekee mies, tässä tapauksessa johtaja Uuno Turhapura. Että tuliko mahdollisesti selväksi? Ja ei tullut. Kyllä se varmasti niin on, jos se oikein tuossa avioehdossa seisoo. Ja eikö siellä ole sinun nimikirjoituksessa alla? No anopi katsoa. On. Mutta enhänpä ole ikinä lukenut lävitse noin älytöntä paperia. Kyllä pitäisi lukea kaikki paperit läpi. Niin kuin insinööri Sörsensen varmasti huomasi, meidän perheessä on kaikki paperit. Sen takia meillä ei synty koskaan minkäännäköistä riitaa. Ja tästä johtuen minä viihtyn päivisinkin niin hyvin kotona, ettei kaipaa töitä. No niin, ja nyt tämä perheenpää sitten äänestää siitä, muuttaako insinööri Sörsensen meille asumaan vai ei. Äänestys suoritetaan kättä nostamalla. Jaha. Jaa ääniä. Näköjään annettiin 100% enemmän kuin ei ääniä. Että onneksi olkoon ja tervetuloa meille asumaan insinööri Sörsensen. Ja päivää, herra pääministeri. Täällä puhuu taas vuoristoneuvos Tuuran sihteeri. Niin, me kyllä jo sovimme siitä palaverista vuoristoneuvoksen kanssa, mutta nyt on tässä tullut pieni mutka matkaan. Poliisilaitokselta nimittäin soitettiin ja sanottiin, että vuoristoneuvos alkaa olla täysin sekavolla. Kuulkaa nyt, herra komissaario. No, teidän jutut, nehän on ihan naurettavia. No, niissähän ei ole mitään järkeä. Nyt on niin, että rouva Tuura ja minä tullaan sinne heti ja selvitetään tämä asia. Näkemiin. Tämä juttuhan menee aivan älyttömäksi. Nyt ne haluaa viedä isän väkisin mielentilatutkimukseen. Oi kauheeta. No, mutta me lähdetään nyt kyllä heti sinne. No hei hei. Täällä on taas vuoristoneuvos Tuuran sihteeri. Niin. Voi nyt, minulla on sikäli iloisia uutisia, että vuoristoneuvos ei olekaan ihan täyskahjo. Ei. Hänellä on vaan joku tauti. Niin. Hetkinen, mikä sen taudin nimi oli? Cornium Cecalius Bollus. Päivää. Komisario Hurjanpää.
Oletteko te nyt sitten komissario Hurjanpää? Niin. Kyllä, minä olen. Kuka mitä tämä peli nyt oikein on? Niin minä suoraan sanon, että täällä yläpäässä on kyllä aikamoista ongelmaa. Siis mitä? Yritättekö kuulkaa sanoa, että hän on jotenkin hullu vai mitä? No jos te kerran olette sitä mieltä, niin täytyy sanoa, että läheltä liippaa. Olkaa hyvä, istukaa. Hyvinkin läheltä. Kuka? Tuo on jo kunnialoukkaus. Chot. En minä sanonut tämän hulluksi, vaan tämä rouva tässä. Majaa, mutta te myörsitte kuitenkin. Katsokaapas, hänen juttuunsa olivat sitä luokkaa, että meidän piti passittaa hänet alustavaan mielentilatutkimukseen. Ja jos saa käyttää noin vertausta, niin kyllä mittarit näyttivät aika pahasti punaista. Vai niin? Kyllä. Häntä tutkinut psykiatri totesikin, että hän ei ole vielä eläissään kuullut yhtä älyttömiä juttuja. No eipä olisi uskonut. No mitä nyt sitten on tehtävä? Ei muuta kuin hoitoon. Ja nopeasti. No eikö sitä voisi hoitona? No se voi olla hieman vaikeata. Hän on osoittautunut äärettömän väkivaltaiseksi. Hän luultavasti rusikoi 3 konstaapelia siihen kuntoon, että nämä pysyvät välittömästi lopputili. Kuulkaas nyt. Ei vuoristoneuvos ole tippaakaan väkivaltainen. Ei niin. Ja vaikka onkin, niin kyllä me pystytään pitämään se kurissa. Tämä kotihoito on täysin teidän omalla vastuullanne. Mutta sen me vaadimme, että poliisilaitoksen psykiatri käy kerran päivässä häntä tutkimassa. Joo, se kyllä käy. No niin, lähtekö me hakemaan vuoristoneuvosta. Tätä tietä rouvat. Muuten, hänelle pitää puhua hyvin lempeästi, ettei pää leviä kokonaan. Sehän on selvä. Tätä tietä. Hienoa! Ihanaa hienoa! Mitä? Totta kai täällä on kaikki kunnossa ja valmiina. Tervetuloa tänne vaan mahdollisimman nopeasti. Kyllä tää odottaminen on jo kalliiksi käynytkin. No täällä sinua odottaa sinun oma kihkeä miehes Uuno. Hei hei rakkaimpani, hei. Lopultakin, Jäis se nyt noin innostuttaa. Katsopas ystäväiseni, nyt alkaa tulla fyrkkaa eli niin sanottua rahaa. Ai mistä? Jaa, sinäpä et vielä tietäkään ystäväiseni. Katsopas, kun tupa jumi. On se juni vai jumi? Jumi. Tupa jumi on tämmönen homesieni. Niin hän appiukkoni vuoristoneuvos Tuuran tän kartanon tysti. Ja siellä alkaa valtaisat remontit. Nyt ei voi asua siellä enää kuukausitolkulla. Niin ne muuttaa tänne meille asumaan. Tännekö? Niin. Mitä hemmettiä? No tännepä tietysti, rakkaan tyttärensä, rakkaan vävypoikansa luo. No nyt minä alan ymmärtää. Sitäkös nämä hienot huonekalut on tällä puolella? Juuri tuotiin jo ajat sitten, ne pantiin tänne. Tää on kattopas niinku niitten olohuone, tämä. Ahaa. Joo. No mutta missäs ne nukkuu? Täällä. Täällä on niitten makuuhuone. Hetkinen. Kattopa, minkä löysi. Siis fraki. Niin. Lainataan sitä vähän appiukalta. No mihin tätä tarvitaan? Se on niinku sua varten. No mutta mihin minä sitä tarvitsen? No totta kai, kun Suomen rikkain mies vuoristoneuvos Tuura tulee tänne asumaan, niin tarvitsehan sitä hovimestari olla hyönä aika. Vedä varakki päälle nyt äkkiä, nyt on kiire. Älä hemmetissä. Kyllä. Kato, mitä parempi palvelu, sen korkeampi vuokra. Niin se on hotelleissakin. No nyt ne tulee! Tullaan! Hetki vaan! Tervetuloa! On teitä odotettukin! On se ihana tappiu, kun suostut olet tämmösen matalaan majaan! Ja tässä oli sanoville kukkasia. Voi Uuno, kun sinä olet ystävällinen! No mitä minä sanoin, Hugo? Me ollaan kovin tervetulleita! Totta kai! Otetaan palttoota pois! Saan vielä tärkeitä! No ei missään tapauksessa! Totta kai me otetaan palttoon pois! Noi! Kiitos! No, ja tässä olis sitten tämä. No mikä tämä on? Se on narikkalappu.
No mikä hiton narikkalappu? No kyllä kai sinä isä nyt tiedät mikä narikkalappu on. No kai mä nyt sen tiedän, että näitä tarvitaan hotelleissa ja ravintoloissa. Mutta mitä tekemistä siellä on täällä? No täälläkin talo vastaa asiakkaiden vaatteista. Ei ole mitään pelkoa, että varkaat vessiis palttoon. Niitä vahtitaan täällä yötä päivää. Niitä tästä vahtinnasta olisin ihan tommosen muotoillisia 2 markkaa velottanut mielelläni. Mitä? Onko täällä naulakkomaksi? Ei, naulakot on ilmaisia, mutta vahtinnasta pitäisi ottaa tosiaan tämmönen muotollinen 2 markkaa. Johan nyt on hemmetti. Älä nyt hiili, Hugo. Jos uuden kerran vastaa, että sitä ei varasteta, niin kyllähän nyt tommoista 6 tonnin palttoosta no. kannattaa 2 markkaa maksaa. No kyllä, okei, minähän ymmärrän tietenkin, ettei noin rikkala miehellä ole niin pientä rahaa taskussa, mutta ei se mitään, pannaan piikkiin. Pelotetaan sitten vaikka vasta 10 markkaa erissä, ettei tarvitse koko ajan taskuja kopeloita. Kyllä tämä on sikamaista, Uuno. Että sinä jo eteisessä ryhdyt rahastamaan. Tätä minä pelkäsin. No ei tässä mitään pelättävää ole. Päinvastoin, Uuno on nähtävästi ajatellut kaikki. Kyllä, kyllä. Ja hovimestari, hovimestari. Mikäs mies se tämä on? No, hovimestari, tietysti. Kyllä, ja tässä olisi vähän samppaniaa, että ollaanpa hyviä ja otetaan siitä. Ai ku hurmaava ystävällistä hovimestarita tarjoilut ja kaikkee. Mistä sinä Uno olet samppaniaa saanut? Minä johtaja Uno Turhapuro en siis puutu tommosiin yksityiskohtiin ollenkaan. Minä vaan sanon ammattitaitoiselle henkilökunnalle, että hommatkaa champagnea ja ne hommaa champagnea. Siis tämmöisen johtajan tehtäviin kuuluu lähinnä tämä skoolauspuoli niinku vieraitten kanssa. Niin että oikein sydämellisesti tervetuloa. Tosiaan, kuten äsken tuossa niin sattumasti sanoin, niin skool, skool ja tervetuloa. Kyllä tässä samppanjaa tarvitseekin. Muuten repee kaali. Ja saanko kuittauksen? Minkä kuittauksen? No kuittauksen. Katohan nyt on sillä lailla, että näissä paremmissa piireissä ei mitään makseta käteisellä, että nimi alle vaan, niin kyllä lasku sitten tulee aikanaan. Mitä? Maksaako tämäkin? Me miehet nyt olemme semmoista porukkaa, että me motkotamme aina kaikesta, kun raha on vähänkin menossa. Mutta totuus on se, että kun vaimo on tyytyväinen, niin kyllä mieskin viihtyy. Mm-hmm. Juuri niin. Juuri oli tämäkin taas kotiin tulo. Teljää siellä takarivissä. Ja anteeksi, kun meillä käy niin harvoin tämmöisiä varakkaampia ihmisiä, että vaimo ei oikein tiedä, miten palvelu pitää pelata siis niin kuin näissä piireissä. Justiinsa. Ja ennen kuin siirrymme tänne peremmällä, niin tämä kuittaus pitäisi saada. Siinä on se. Jaa, saa ne ehdottaa, että herrasväki siirtyisi istumaan. Hovimestari näyttää jokaiselle hänelle määrätyn paikan. Olkaa hyvä, hovimestari. Kiitos. Cornium secalius bollus. Ei en minäkään tiedä, mitä se tarkoittaa. Mutta joku hyvin henotautisen kyllä pitää olla. Niin koska on niin rikas mies. Niin. Niin totta kai tietysti se voi tarkoittaa jotain munuaisissa on vikaa. Tai sitten se voi olla ihan selvä pelkkä umpisuoli. Niin. No niin, siitä vaan kiireesti valitsemaan. Että mikäs tämä on? Se on ruokalista eli menu. Koska kysymyksessä on näinkin merkittävä juhlatilaisuus, niin sitä varten on rakennettu ihan oma ruokalista. Eli vuoristoneuvos Tuuran tervetulijasjuhlien menu. Ja mitä onkaan sisäsivulla? Täytellinen alakartta. Jospa vuoristoneuvos Tuura lukisi sen itse ääneen, niin samalla keittiöhenkilökuntakin kuulee sen ja pystyy ryhtymään asian vaatimiin toimenpiteisiin. Vai että keittiöhenkilökunta? Kutsutko sinä minua keittiöhenkilökunnan? No niin, eikö sä oot pelkästään tyytyväinen tämmöisestä tunnustuksesta? Ai tunnustuksesta? No tunnustuksesta. Kaipa sinä nyt sen tietää, että suuri osa ihmistä on semmosia tumpeloita, että ne ei pysty tekemään yhtään mitään. Tai korkeintaan yhtä asiaa ja senkin huonosti. Vai niin? Niin, hyvä että ymmärsit, oikein hyvä. No niin, jospa vuoristoneuvos Tuura lukisi tämän ruokalista ääneen ja niin kuin ympärillä oleva kiinnostunut yleisö huomaa, on tämän ruokalistan suunnitteluun, painotyöhön ja layouttiin nähty paljon vaivaa ja huolta. Jaa, saako siis pyytää lukemaan ruokalista?
Siis näin kauan minä olen istunut suu kiinni ja kuunnellut. Minä olen nimittäin pelännyt, jos minä vähänkään raotan suuta, niin sieltä rupeaa tulemaan suoraa huutoa. Jos se huuto rupeaa tulemaan, niin sitä ei pysäytä mikään. Tää nyt turhaa hermostu, Hugo. Kun Uno on nähnyt noin suuren vaivan. Pelkästään sinun tervetuliaisjuhia varten on painattanut noin hienon ruokalistan. Ihan sinun kunniakses. Niin etokko totta kai sinä luet sen. No luen. Jos vaan ilma riittää. Kiva. Alkupalat, sammenkaviaaria, sipulirenkaassa, riisipetillä, karpalohyytelön ja vasanin maksan kerran. Tai toinen alkuruokavaihtoehto on lihasoppa. Ruksatkaa haluamanne vaihtoehto. Yhy. Mitä yhy? No minä vaan hiljaa mielessäni ruksasin haluamani vaihtoehton. Pääruoka on tornedo, joka on päältä veldan, mutta sisältä medium. Tornedo on koko joko 100 grammaa tai 400 grammaa. Ruksatkaa haluamanne vaihtoehto. Sama täällä. Minä ruksaan saman kuin Uunokin. No niin. Ja koska kahvikin on lopettanut tippumisen äänestä päätellen, niin ehdottaisin, että me herrat siirtyisimme tuonne nahkatuoleihin otottelemaan juhlaateriaan kahvikupposten kerran. No niin. No. Sinne nahkatuoleihin. No niin, ja nyt kun on niin mukavasti tappiu, kun on tuonut tänne telkkarin, niin mitäs jos vähän katteltais TV:tä tässä kahvikuppeja hörppiessä ja juhlaateriaa ototellessa? Televisio on rikki. Ei kai. On, ja pysyy. Muuttomiehet särkisen. Vai niin? No eipä hätää. Mitäs jos hovimestari ystäväni sitten johtattelis vuoristoneuvoksi tuuran vaikka tolle tuolille, niin minä kipan sen rekvisiita. Joo, kyllä se sopii. Hyvä. Jos vuoristoneuvos Tuura on hyvä, istuu tän. Terve, höyry. Terve. Olipa hyvä, että pääsit tulemaan. No totta kai mä tulin. Mulla on pikku ongelma. No mikä nyt on hätää? Kato, nyt on semmoinen ongelma, että pitäisi saada selostus semmoiseen TV-ohjelmaan, että niinku 50 hiteet tulee salpausselällä maali ja Suomi saa kaksoisvoito. No tähän se sellainen käy, kun nehän kaikki keskeytti. Niin, mutta Suomi on tehnyt protesti. Ja jos se protesti menee läpi, niin Suomi saa kaksoisvoito. Minkä ihmeen protesti? No, eikö sä kuullut? Kato, kun se piti olla siis 50 kilometriä se hiihto. Mutta nyt tarkistusmittauksessa kävikin ilmi, että matka oli 50 kilometriä ja 8 metriä päälle. Ja suomalaiset jaksoi hiihtää vaan sen 50 kilometriä, eikä enää sitä 8 metriä. Suomalaiset pyörtyi kaikki 8 metriä ennen maaliin. Ja kato, se johtui siitä, että kunto oli niin tarkkaan laskettu ja mitoitettu. En mä kyllä tämmöisestä protestista ole kuullut mitään. Joo, kyllä semmonen on. Ja nyt ongelma on se, että pitäisi saattaa selostua semmoiseen TV-ohjelmaan, missä suomalaiset saa niinku kaksoisvoitoja voittaa. Hyvä, jos homma on näin, niin se tehdään. Totta kai, niin. Kunta putkee. No hyvä, ole sulla mankkanouri mukana. Totta kai. Eiku hommi. Pasila, koodi, 123, kuuluuko? Hyvät TV-katsojat, täällä Eurosport, salpaus selkä. Parasta aikaa täällä on menossa 50 kilometriä hiihto ja suomalaiset ovat hiihtäneet suorastaan loistavasti. Jari Isometsi ja Mika Myllylä ovat ylivoimaisessa johdossa. Paras norjalainen on jäänyt jo 2 minuuttia ja Myllylä ja Isometsä lähestyvät nyt hevosen kengän jyrkkää kaaretta. Aivan näillä sekunneilla he pujahtavat näkyviin tuolta metsän siimeksestä ja sitten he joutuvat tekemään tiukan käännöksen vasemmalla. Ja sieltä he tulevat. Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! Mitä? Mitä kääntyvät väärään suuntaan? Hei, takaisin! Kääntykää takaisin! Väärä suunta! Kuuletteko? Voi, mikä sotku tästä nyt tuli. Ettei vaan nyt Suomen voitto luiskahda käsistä. Onneksi he kuulivat ja alkavat kääntyä. Voi, millaista kompuroita. Koittakaa nyt selvitä. Pankaa vauhtia. Norjalainen lähestyy koko ajan. Kyllä on hankala, kapea paikka. No niin. Hyvä Suomi. Mika Myllylä ja Jari Isometsä saavat nyt suksensa käännettyä. Ja he lähtevät hiihtämään kohti maaliviivaa. Mitä? Nyt he kaatuvat molemmat. Maaliin on matka enää 8 metriä. Ja nyt he kaatuvat molemmat. Ja näyttää siltä, että he eivät jaksa enää jatkaa hiihtämistä. He näyttävät aivan kuoleman väsyneille. Niinpä niin. He pyörtyivät molemmat. He pyörtyivät väsymyksestä. Tähänkö tyrehtyy Suomen kaksoisvoitto? Ei sittenkään. Hyvät katsojat, ei sittenkään. Suomi teki protestin.
Matka oli 80 metriä liian pitkä. He pyörtyivät juuri maalilinjalle ja Suomi sai kaksoisvoiton. Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! No niin, Appiukko. Mitäs piti Teurosportista? Oli se kerta kaikkiaan ja jännä juttu. Oli tosiaan. Eiks ollutkin vaan? Saiko Suomi tosiaankin kaksosvoiton? No sai. Eikö sä kuuluko höyryhäyrinä selosti sen? Kuulin. Uskon, mutta kun se höyryhäyrinä on niin hyvä selostaja, niin tottahan se täytyy olla. To, missäs naisväki on? No ne meni iltapäivälevolle jo ajat sitten. Mitä? Iltapäivälevo? Mitä tämä tämmönen on? Siis keittiöhenkilökunta karkaa kesken päivä. Missäs juhlaateria? Ne sanoi, että ei heillä ole sellaisia ruokia, mitä siinä ruokalistassa oli. Ja vaikka olisikin, niin ei he niitä tee. Karmeita. Tämä on ennen kuulumatonta. Niin. On kuulemma oikein hyvissä voimissa ja silmissä on ihan ymmärtävä ilme. Niin. Että eiköhän me saada se palaveri aikaiseksi. Voi kiitoksia, herra pääministeri. Kiitoksia. Mä soittelen heti, kun mä tiedän tästä asiasta jotain lisää. Kiitos kuulemiin. Sörsö, mitä sinä näiden juhlien ohjelmakartassa taas sanottiinkaan? Hetkinen. Täällä sanotaan, että seuraavana on gaala-ilta. Joo, herra jumala, kellohan on todella niin paljon, että nyt on päiväjuhlien aika loppu ja nyt alkaa gaala-ilta. Mikä ihmeen gaala-ilta? No semmonen gaala-ilta, jossa käy vaan parempaa väkeä. Köyhät ei pääse edes eteiseen norkoilemaan. Ei. Ja kannattaa ottaa huomioon, että gaala-ilassahan naisilla on siis iltapuku ja miehet on frakki päällä. Ai hui ihanaa, mulla onkin uusi iltapuku. Ja. Ai mutta nyt täytyy kyllä päästä kampaajalle. Vai kampaajalle? Niin. Siis oletteko te ihan täysiä sekopolleja? Saadaan huomauttaa tässä vaiheessa, että herrathan kantavat frakin rintapielessä kaikki kunniamerkkinsä. Että kunniamerkit? Niin, tietysti. Siis kaikki kunniamerkit. Ne sodassa saadutkin. No ohjelman mukaan vain sodassa saadut. Niitähän on nykyään niin harvoilla. No hyvä. Nykyään on kyllä niin harmittavan harvoin niitä semmosia juhlia, missä voi vetää sitä isot kunniamerkit rintapieleen. Ne sodassa saadut. No niin, nehän on kaikkein arvokkaimpia. No on! No niin naiset. Nyt alkaa gaala-ilta. Ja pyytäisin yleisöä pukeutumaan juhlapukuisin. Anna mun kaikki kestää. Sintepa. Vuoristoneuvos Tuura, yksi pikku asia meinas unohtua. Mikä? No, tämä näin. Gaala-illan pääsylippu. 100 markkaa. Asu, frakki ja iltapuku. Vain sotaajan isot kunniamerkit hyväksytään. Onpa tosiaan komea piletti. Onko tosiaankin niin, että vaan sotaajan kunniamerkit hyväksytään? No nimenomaan ne. Vain niillä on arvoa. No ilman muuta. No niin. Tuossa on 300 tule. Minä maksan koko porukan. No. Mikäs huuto tuo oli? Ei oo vaikea arvata. Uuno se meni innoissaan ulos huutamaan, kun sai sinulta ääliöltä retkutettua 300.
Täytyy sanoa, että nämä juhlat on mennyt ihan budjetin mukaisesti. No niin on. Enpä olisi ikinä uskonut. Joo. Hehe, kukas nyt on tullut? Avaa sinä. No joo. Jaha. Päivää. Päivää. Minä tulin tapaamaan sitä hullua. Anteeksi, ketä? Sitä hullua. Että mahtaa kaiken tässä olla tavattavissa. Ai jaha, nyt minä ymmärsin. Uno, sua kysytään. Minä tulen jatkoon. Minä olen poliisilaitoksen psykiatri Kielonuppu. Päivää. No päivää. Niin, ja tämä kyseinen hullu pääsi kotihoitoon ihan sillä perusteella, että poliisilaitoksen psykiatri käy häntä joka päivä katsomassa ja hoitamassa, ja siksi minä olen nyt sitten täällä. Ai jaha, no nyt minä ymmärrän. Poja hemmetti. Sinne tuli joku psykiatri hoitamaan jotakin hullua, ja minä sanoin, että sinä olet paikalla. Teinköhän mä nyt oikein? Mitä? Eihän minä mikään hullu ole, vaan tuo Tuura on. Ne sanoo poliisilaitoksella, että se on ihan sekapolla ja se tarvitsee hoitoa. Aha. No, ei se mitään. Minä käyn korjaamassa virheen ja noutan itse hullun paikalle. Tuli hullua hoitava. Kyllä, minä olen. Hetkinen. Päivää, neiti. Olettehan te, neiti? Olen. Ihanaa, hurmaavaa. Ja tehän olette tätä hullua tulossa hoitamaan, niinkö? Kyllä. No päivää, minä olen se hullu, päivää. No mutta juurihan minä kuulin, että teidän nimenne on Uno. Ja tämä sekapuolohan on papereiden mukaan nimetään Hugo Tuura. Minua vaan leikkisesti kutsutaan Uunoksi, kun meikäläisellä kaalissa heittää aika pahasti. Että sen Uunomaksi ei juuri voi tulla, mutta toisaalta ja pohjimmiltaan minä olen hyvin tämmönen romanttinen tyyppi. Minua kutsutaan yleisesti Liisakatun Errol Flynniksi ja sen tulette näkemään. Ja toivottavasti me tapaamme hyvin, hyvin usein. No sehän riippuu ihan siitä, kuinka nopeasti te paranette. Minä lupaan, että tauti istuu hyvin syvässä. Jaa. Saanko mahdollisesti siirtää tämän konepistooli tänne arkun päälle? Siellä kotelossa on kylläkin viulu. Minä harrastan viulunsoittaja ja menen tänään vielä viulutunnille. Hurmaavaa, ihanaa. Ajatellakaa, kun minäkin olen musiikkimies. Todellakin. Meillähän alkaa heti löytyä yhteisiä tämmöisiä harrastuksia. Se on erittäin tärkeää, niin kuin tämmöistä mahdollista yhteistä elämän polkua ajatellen. Ja saanko pyytää neitoa siirtymään tänne peremmälle? Ensinnäkään minä en ole mikään pelkkä neito, vaan psykiatri Kielonuppu. Ihanaa, hurmaava. Saanko pyytää psykipatria siirtymään peremmälle? Psykiatri. Niin, semmonen. Ja saanenkin esitellä hovimestarini Sörsselsen. Mehän tavattiinkin jo. Niin, tämä tohtori tuli hoitamaan minua. Ai sinuako? Niin. Just joo. Ymmärrän. Eihän tämä Uno ole ympäristölle vaarallinen. Ei ollenkaan. No se on hyvä, sillä sitten hän voi edelleenkin olla kotihoidossa. Joo, mutta minä tarvitsen hoitoa kiihkeästi ja hirveästi. Eiköhän ruveta kuule heti ommii vaan, että saataan naamalle edes jonkinlainen pieni järjen pilkahtus. Joo. Ja jos järki hetkenkin pilkahtaa naamalla, niin otetaan heti valokuva, että muistetaan miltä se näytti. Juu, no istukaapahan nyt tuohon jakkaralle, niin katsotaan. Katsotaan. Silmä on suuri ja kostea, eikö olekin? No on. Ja eikö siellä olekin sellainen kihkeä ilme? No minä nyt lähinnä tässä katselen tuota silmän pohjaa. Hyvä. Siellä pohjalla sitä kihkeyttä on vieläkin enemmän. Minä oikein tunnen kuin päässä humisee. No silmän pohja paljastaa monia eri tautitiloja. Sieltä voi paljastua myös neuroottisia häiriöitä. Sitä minä justi olen. Mahtottoman neuroottinen. No ei tässä nyt äkkipäätään oikein mitään vikaa näy. Täytyy näkyä, kun tältäkin puolelta silmää näkyy. Sitä pitää vaan katsoa lähempää. No, vaikka kuinka
katsoo, niin kyllä se terveeltä näyttää. Ei. Kun minusta tuntuu, että minulla on semmoisia neuroottisia patteja vähän siellä sun täällä. Ja kun ne on silleen taitavasti ihon alla piilossa, niin niitä ei pääse tutkimaan muuten kuin justiin kopeloimalla ja puristamalla. Joo, mulla on kans semmosia patteja siellä sun täällä. Eikös niitä vois kopeloida saman tien siitä? Sotpoju! Siis tämä tutkimus ei ole ollenkaan tarkoitettu viisaalle. Se on aikaisemminkin yrittänyt pyrkiä meikäläiseen apajille. Ai mille apajille? No kerrankin, kun me makoiltiin uimarannalla, niin siinä meni yksi erittäin hyvännäköinen nainen ohi. Niin tää sörssössä lähti juoksemaan sen perään, vaikka minä olin nähnyt sen ensin. Ja mä en vaan pysynyt perässä, kun mä olen pikkusen tuhtissa kunnossa. Joo, Uuno puhuu täyttä soopaa. Minä näin sen ensteks. Uuno vaan harmittaa, kun se ei jaksanut juosta perässä. Onko teillä siis huono kunto? On. Kunto on siis tosi surkea, aivan tosi surkea. Tai tarkoitan, että siis kunto on tosi surkea tälleen niin kuin pystyasennossa, mutta vaaka-asennossa kunto on tosi mahtavaa. No minä melkein arvasin, että teillä on huono kunto. Niin ja mulla on semmonen ongelma, että mulla on noita makuuhaavoja. Metele sinä vaan maalariteippiä, kun olen makuuhaavoinnes. Niin minäkin teen. Kyllä ne sillä kasassa pysyy. Jospa minä nyt sitten päätän, että ketä tässä hoidetaan ja millä tavalla. Niin. Ja aluksi teidän kunto pitää kyllä nyt saada nousemaan. Mm. Jospa minä laatisin teille semmosen helpon kotijumppaohjelman, jota te sitten teette päivittäin. Juu, minä suorastaan rakastan jumppaamista. Jospa minä vaihdan jumppapuvun päälle tuolla, niin päästään tutkimaan tätä ohjelmista. Ja. Tekin voisitte vaihtaa jotain kevyempää päälle. Ei, kun minä kun otan tämän perperin pois päältä, niin mulla on tää paita tämmönen hyvin ilmata. Tää on semmoista niin sanottua henkittävää mallia. Ja voin sanoa, että pienessäkin ylämässä se suorastaan huohottaa. Enpä se ole ennen nähnytkään tuommoista tohtoria. En minäkään. Ja ajattelipa, minkälaista on psykiatrin työ. No, päivisin psykiatri hoitaa hulluja, mutta sitten pitkän työpäivän päätyttyä, kun hän tulee kotiin, niin ei tarvitse ottaa töitä kotiin mukaan, kun siellä on oma hullu, minä, jota voi hoitaa ja hoivata. Niin, ja sillä tavalla ammattitaito säilyy paremmin, kun on kotona oma harjoituskappale, niin. Millä reenata. Niin. Mikä sillä nyt tuli? Hei! Mikä teille tuli? Ei saa ilma! Nyt tarvitaan suusta suuhun menetelmä nopeesti. Onko olo niin paha? On rakas, nopeesti. Mie olen käynyt hengenpelastuskurssi. Minä osaan antaa suusta suuhun menetelmä tekoihin. Sussi kuusee sörssön! No sepä se oli nopea paranen. No se on usein niin, että väärä hoitaja hoitaa paremmin kuin oikea hoitaja. No sun ei kysy yhtään mitään! No kuule, nyt kun kunto on noin hyvä, niin eikä ruveta voimistelemaan. Totta kai. Niin. Totta kai. Sitten seuraatte vaan perässä. Joo. Ja aluksi polvet. Joo. Joo, ja sitten nostetaan käsi. Ylös. Ja ylös. Vielä kaksi kertaa. No ja kerran. No ja sitten polvet. Oikee, vasen. Oikee. Ja vatsa sisään. Se on sisällä. Ja jalat taakse. Vasen, oikee, vasen. Sitten tehdään kyykkyä. Joo, no niin. Tehdään kyykkyä. Oi. Oikein pitkälle. Just noin. Vielä yksi. No niin. Ja sitten venytään lopuksi. Oikein pitkälle. Ja vielä toinen. Joo. Hyvä. Ja näitä kun teette nyt sitten joka päivä, niin kyllä siinä kunto nousee. Kerta kaikkia vuoden varmasti, mutta kaikkein pahin ongelma minulla on se, että minä pelkään pimeitä ihan hirveästi. Pelkäätte pimeitä? Pelkää, se on aivan kamalata. Minä näytän, hetkinen. Niin, tohtori, tänne lähdetään näytä. Näin. Nyt pannaan tämä viltti kun pää. Kauheeta, kun minun pelottaa. Hemmettiä täällä tapahtuu! Mitäkö? Nyt se vasta myrkyn lykkäs. Nythän on niin, että tästä me valmistautumme taikuusesitykseen. Henkel siis avustaja. Juu, just se.
Semmoinen hän on. Vai avustaja? Joo. Hyvää päivää, neiti. Hauska tutustua. Nyt on niin, että taikuusesitys alkaa ihan tuossa tuokiossa, että pyytäisi yleisöä istumaan tuoleille. Valmistautumaan. Pieni hetki, aivan pienen pienoinen hetki. Nythän on niin, että nämä ihmiset ei tiedä, että minä olen sekapolla. Eikä viititä kertoa, että neito on se tohtori, joka minua hoitaa. Kun minä en halua, että minun hulluus leviää kaikkien tietoon. Ja kun meillä nyt sattuu olemaan täällä juhlat, niin olisiko mitenkään mahdollista, että neito soittaisi vaikka vähän viulua. Niin minä voin sanoa, että neito on täällä niin kuin esiintymässä. Joo, hyvä on, tehdään niin. Tehdään niin. Jospa neito ottaisi vaikka viulu esiin, niin minä käyn kuuluttamassa meidät sisään. Joo, kuten ehkä äsken niin sattuvasti unohtin mainita, niin minullahan on loistava tulevaisuus kapelimestarina. Ja saanko pyytää orkesterini sisään? Tervetuloa! Ja hetkinen. Kattava vaimo. Mikä se tämä on? Se on tahtipuikko. Just. Ja kun työnnät sen korvasta sisään, niin se tulee toisesta ulos ilman minkäänlaista estettä. Ja se tahtipuikko ei edes kostu. Ei niin, ei kostu varmasti, ei. Ja sitten, rakkaat kuuntelijat, esitämme teille nyt kappaleen, jonka otamme myös tulevalle juhlakiertoellemme ohjelmistoon. Jäännettekö te oikein juhlakiertoelle? Totta kai. Ai, mun se on hienoa. On. Ja tämä kipale, joka me nyt sitten esitämme, se on tempoltaan Adagio molto kikue. Ja sen on säveltänyt Lui Puccherini ja se on nimeltänsä pikku menuetti. Missään tapauksessa vielä. Minä haluan kuulla viulusoittoa flyykelisäestykselle. Uuno, mene ostamaan tänne flyykeli ja osta niin iso kuin on vaan myytävissä ja kontrapassa ja urut varmuuden vuoksi. Ja nyt minä maksan. Nyt ei pihistä. Ollaan menossa jo. Anteeksi, mutta minulla on todella kiire. Ei se mitenkään sovi, kun tänne tulee urut ja kontrapassoja ja flyykeli ja sillä lailla. Ja minä hankin soittajan. No palataan asiaan myöhemmin. No. Mutta minun on pakko mennä. Näkemiin. Näkemiin. No niin. Nyt meillä on hommattuna sitten urut, flyykeli ja kontrapassi. Niin, ja nyt on varmaan Tuura tyytyväinen soittimien laatu. Mut enpä ole ikinä nähnyt noin kalliita urkuja. No ne olikin tuomiokirkon uute turut.
No mitenhän ne meille tuomiokirkko-urut myy? No eikö se kuulu? Se kauppias sanoi, että nämä on tilattu niinku tuomiokirkkoa varten, mutta että jos te nyt välttämättä tahtotte ne ostaa, niin hän tilaa sitten tuomiokirkkoa varten uutet urut. Niin, ja sinä sitten ostitte? En minä ostanut, kun sinä ostit. Miten minä? No sinähän sanoit sille kauppialle, että totta kai. No ei, kun minähän sanoin vaan, että totta kai ne tilaa uudet, jos menee ostetaan. Eihän minä ollut niitä edes ostamassa. Voi Jukra, nyt tästä tuli kauhean väärin käsitys. Ja nyt täytyy peru koko kauppa. No ei sitä ilkeä enää peru. Ei ilkeä. Ja sitä paitsi Tuurahan sanoi, että nyt ei pihistellä. No niinpä sanoo. Mutta eihän sinne asuntoon sovi muuta kuin ne urut. No sehän on enemmän niin kuin maksajaongelma. Meitäthän käskettiin vaan ostamaan. No niinpä se onkin. Sinä se osaat Uuno suhtautua tähän elämään niin valosa. Niin osaa. Tää luonteeni valosaa piirteeseen on tää toistaiseksi vaimoni justiin täysin hurmaatu. No sitä ei kyllä paljon huomaa. Vai niin, eikö huomaa? Minun mielestäni se... Tämä tyytyväisyys loistaa hänen kasvoltaan siis ihan kaiken aikaa. Päivää. Päivää. Asuukos täällä vuoristoneuvos Tuura? Kyllä asuu. Isä! Isä, tule tänne! No, päivää. Mitä nyt? Päivää. Valis teille tuolla tavaraa. Siis tavaraa? Niin. Eihän teillä mitään tavaraa? No ei ne nyt ihan käsiin mahdu, mutta ulkona on 2 täyttä rekkakuormaa. Että 2 täyttä rekkakuormaa? Kyllä. Siis mitä tavaraa? No, siinä on lähetyslista. Ensinnäkin on flyygeli, kontrabasso ja se mikä tässä nyt eniten tilaa vie, niin on Vaasan uuden tuomiokirkon urut. Mutta eihän tämä mikään Vaasan tuomiokirkko ole. No ei oo niin, mutta ei ne ole ne urutkaan enää Vaasan tuomiokirkon, vaan ne on teitä. Te olette tilannut sellaista. Ne varmasti olet tilannut. Niin, sellaista se on. Soppailu. Sitä tulee vaan lähdettyä kaupungille mukamas kävelemään ja kattelemaan vaan näyteikkunoita, mutta sitten tuleekin mentyä kauppaa ja hankittua sellaista, mitä ei edes tarvitse. Semmoista se soppailu on. Teillekin kävi varmasti ihan samalla lailla. Lähdettiin vaan kaupungille vähän niinku vaan soppailemaan, mutta sit tulikin hankittua Vaasan tuomiokirkon urut. Ja nyt keljuttaa vai? Kyllä varmasti keljuttaa, mutta ensinnäkään kun minä en ole tilannut urkuja. No just! No se mullekin aina käy. Sitä tulee vaan lähdettyä kaupungille kävelemään. Sitten tulee kuitenkin mentyä kauppaa ja hankittua sellaista tavaraa, mitä edes tiedä hankkinassa ennen kuin tavara tulee kotiin. Noin se käy. Se käy just tolla lailla. Täytyy sanoa, että te olette kyllä nyt tehnyt soppailun maailman ennätyksen. Vaasan tuomiokirkon urut eikä edes tiedä tilanneensa. Tämä ei ole kuulkaa mikään naurun asia. No ei varmasti ole, varsinkin kun se tilauksen hinta on 760 000. Kyllä on hirveetä. Tää on ihan käsittämätöntä. Sinä poikasi ostat siinä 760 000 urut. Siitä vaan. En minä mitään siitä vaan niitä ostanut. Sitä paitsi Uunohan ne urut osti. Niin, kun sinä käskit. Sanoit, että osta urut, ei ole rahasta kiinni. Niin? Minä sanon vaan, että sitä ne naiset teettää. Mitkä naiset? Minulla vaan tuli yhtäkkiä niin valtava halu kuulla viulumusiikkia urkujen säestyksellä. Ja sitä paitsi, kuten sinä niin sattuvasti äsken sanoit, että onneksi tuli nuorena pihistettyä sen verran, että nyt on varaa ostaa urut, jos sattuu mieli tekemään. Sä oot kohta parempi selittäjä kuin Uuno. No on tässä ainakin se hauska puoli, että mahtaa ne siellä yhtiön pääkonttorissa hämmästellä, kun miehä antamaan urkuja sisään. No kyllä varmasti. Minun täytyy kyllä sanoa, että yksi hämmästyminen on tosi pieni ilo näin suurta rahasummaa vastaan. Ja toinen ilo on se, että ei ole semmosia urkuja muille. Minun firma on takulla ainoa maailmassa, missä yhtiön pääkonttori aulassa seistä jököttää Vaasan tuomiokirkon uru. Varmasti kuule on ainoa ja ainooks muuten jää. Ja ajatelkaa, miten mahtavat äänet semmoisessa 10 metriä korkeassa urkupillessä on. Niillä kun täysillä töräyttää, niin ei sen kummempia radiomainontoja tarvita.
Ja koko Helsinki kuulee, että vuoristoneuvos Tuuran firmassa soitetaan urkuja. Ja kun aukastaa ikkunat kaikki auki, niin kuuluu kesää kolmoselle. Kyllä minun täytyy sanoa, että komissaario Hurjanpää oli oikeassa. Isä on siis täys sekapolla. Niidenhän piti lähettää sieltä poliisilaitokselta psykiatri päivittäin antamaan kotihoitoa. Mutta missä se oikein viipyy? Ei ole missään näkynyt. Psykiatri kielunut. No mitä kuuluu? No suoraan sanoen ei kyllä mitään erityisen hyvää. Kuinka niin? Minun on nyt päästävä psykiatrin vastaanotolle. Että kuinka? Minun on nyt päästävä psykiatrin vastaanotolle ja mitä pikemmin parempi. Kuka nyt? Nyt minä en ymmärrä ollenkaan. Istukaa, olkaa hyvä. Kiitos. Tehän olette itse psykiatri. Kyllä, mutta kyllä se näköjään psykiatrin omakin pää voi ruveta pehmenemään. Silloin on päästävä hoitoon. Alkaa niin kuin kupolissa heittää. Niin. No mistä semmoinen saattaa johtua? No siihen on ihan selvä syy. Minä kävin juuri ensimmäistä kertaa kotikäynnillä sen Hugo Tuuran luona. No niin, selvä. Nyt minä ymmärrän kaiken. Se ongelma sen Tuuran kanssa on siinä, että hän periaatteessa puhuu ihan järkeviä. Mutta kuitenkaan sen jutuissa ei ole yhtään mitään järkeä. Niin. No sehän se just meinaa sekoittaa omankin pään. Anteeksi. Hurjanpää. Hyvää päivää, rouva Tuura. No, onko kaikki hyvin vai onko ilmaantunut uusia ongelmia? No niin, ne ongelmat olis menneet. Päinvastoin pahenee vaan. No yleensähän jo psykiatrin ensimmäinen käynti auttaa jonkin verran. No kyllä varmasti auttais, mutta kun semmoista psykiatria ei täällä näkynyt. Älkääpäs nyt, hyvä rouva. Hänhän tuli juuri sieltä. Hetkinen. Sanokaa, että soitatte kohta ja pankaa luuri kiinni. Tuota, sopiiko, että minä soitan hetken kuluttua? Kiitos. Niin, mitä? No täytyy selittää. Siis ne ei tiennyt, että minä olen psykiatri. Ja kun se hullu kiesi kertomasta, jotta ne muut ei tietäisi, että hän on hullu. No mutta eihän se ole mahdollista. Hänen vaimonsa soitti juuri ja sanoi, että mies tulee hetki hetkeltä yhä hullummaksi ja hullummaksi. Miten se on mahdollista? Nyt tässä täytyy olla jokin sekaannus. Hetkinen. Tapasitteko te siellä tämän miehen? Tapasin. No ei tässä sitten ole mitään sekaannusta. No siis minä tapasin tuon miehen, mutta ei hän ole se hullu, vaan se toinen. Mikä toinen? No se, jota sanotaan leikkisesti uunoksi, kun hän on niin uuno. No nythän tämä meni ihan läskiksi. Tämä mies tässä kuvassa on nimenomaan se hullu, ja hänen nimensä on vuoristoneuvos Hugo Tuura. Jaha. Se uuno siis sahasi minua silmään. Hän siis vaan näytteli hullu. No kukapa ei näyttelisi vaikka kuinka sekapäistä, kun psykiatri on tuon näköinen. Tämähän kyllä kostetaan sille uunolle. Soittakaa heti sille rouva Tuuralle ja sanokaa seuraavaa. Rouva Tuura puhelimessa. Niin? Niin? Vai sillä tavalla, jaaha. Mä enpä olis uskonut. No tehdäänpä sillä lailla. Joo. Joo, kiitos. Uuno! Niin? Tänne tulee joku psykiatri sinua hoitamaan. Ihanaa. Ihanaa, meidän kiihkeen suhteen on paljastunut. No niin on. Ja se psykiatri sanoi, että hän vie sinut kotiinsa, kotihoitoon. Ihanaa, ihanaa! Suoreen niin, kun järjetellä oisin, on sulla paljon virkaa. Mä olen ainpea. Suoreen. Kuin järjestelmä olikin, on sulla paljon. Ei voi mitään, rakkaat ystävät ja ensimmäinen vaimoni. Tämmönen se on hullun kohtalo.
Hoitoon pitää päästä. Tuleeko se ihan heti? No ihan heti. Rakasta, ei rakasta. Tullaan, rakas, täältä tullaan, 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 rakas. Hyvää päivää. Päivää. Kukas täällä on? Uuno Turhapuro. Minä? Miten niin? Ihan hauska tutustua, minä olen poliisin psykiatri. Ette ole, se on ihan toisen näköinen. No meitä psykiatreja on useampia. Minä olen Niilo Nirvana, hoito alkaa nyt heti. Ei varmaan ala! Kyllä alkaa. Teidät viedään poliisilaitokselle, sitten otetaan housut pois, annetaan peräruiske, sen jälkeen puristellaan ohimoita ja sitten annetaan vähän sähkösokkia. Ei tässä ole nyt kauhean väärinkäs. No niin, minä se hullu, vaan tuo tuolla. Niin, kaikki sanoo, että toiset on hulluja. No niin, nyt mennään. Apua! Vaivo! Apua! Minä olen Euroopan viisain mies! Apua! Apua! Aivua! No, mitä sä teit sille Turhapurolle? Mitä? Tunnustiko jo pelkällä peräruiskeella vai? Ai, piti antaa vähän sähkösokkihoitoon lisäksi. Ja sitten tunnusti olevansa viisas. Hienoa, paljonhan niistä vitsalaisista viisaampaa perheistä, mutta nyt meillä on Suomessa ainakin yksi mies, jolla on taatusti viisaan paperin, tämä Turhapuro. Kiitos, hyvä ystäväni, että pääsit tulemaan, kun soitit. Kaikki on menetetty. Niin, no. Kaikki on menetetty. Mitä? Mikä sinun naamassa on? No merkit siitä, että kaikki on menetetty. Mitkä kaikki? No rahat, mitkä saatiin pääsylipuilla. Mitä? Kuka ne vei? Molemmat akat hyppäs minun kimppuun ja vei rahat. Ja minä taistelin vastaan kuin leijona, mutta niitä oli kaksi ja toinen pää yllättää vielä takapäin. Ja nyt ei ole penniäkään. No sekin vielä. Tämä on ehkä elämäni murheellisin päivä. Sama täällä. Elä sinä puhu soopaa, sinä menetit vaan meitä rahat. Mutta minä menetin ehkä elämäni suurimman rakkauden. No kuka sen vei? No minä olen viisas mies. Katso, ne sanoo poliisilaitokselle, että minä olen nyt ainoa mies Suomessa, jolla viisaan paperi. Minä menetin ehkä loppuelämäkseni sen psykipatrin. Miten niin menetin? No eihän se nyt tajuu. Psykipatrit hoitaa vaan hulluja. Meitä viisaita ei hoita kukaan. Meitä viisaat on jätetty ihan heitteelle tässä kylmässä maailmassa. Me ei saata muuta kuin peräruiskeita ja sähkötsokkeja. No eihän tässä nyt on vielä kaikki menetetty. Miten niin? No eihän nää mitkään kestoviisaa paperit ole. Ainahan sitä voi pollaa seota vai pois minkälaiset paperit. Tuotapa en tullut ajatelleeksi. Kiitos hyvä ystäväni. Ehkäpä pelastit tulevaisuuteni sen ihanan naisen kanssa. No niin, ja sitten aluksi polvet koukkuun. Ja kädet ylös. Moi. Vielä pidemmälle ylös. Sitten mentiin ojasta allikkoon. No niin mentiin ja pahemman kerran. Mistä minä tiesin, että se viulun soittaja oli joku psykiatri? Ihan pää oli ihan pyörällä. Jos se tuolla lailla hyppi, niin kohta se kyllä tarvitsee litroja. Onneksi Uunolle sentään saatiin miespsykiatri. Loppu se vouhotus. Mitä niin onneksi? Eihän Uuno on hullu, vaan isä on hullu. Ja isälle sitä miespsykiatria tarvitaan. Isä tulee aina hullummaksi ja hullummaksi tuo naispsykiatrin käsittelyssä. Kohta se on ihan täys torvi. Molemmat kädet samaa. Sisä. Se on siellä.
sulle. Se psykiatri. Mitä ihanaa. Rakkaimpani on palannut luokseni. Elämäni on pelastettu. Rakas, täältä tullaan oma uusi. Sei, Suuno, ei se ole sua varten siellä. Sei! Täältä minä tulen noin unelmieni kohti. Oma uunosi on palannut. Näpit irti! Tämä homma ei ole ollenkaan viisata varten. Niin, ja valitettavasti. Oikeastaan hauska kyllä teillä on kuulemma viisaan paperit. Ja tämä minun hommani ei ole ollenkaan viisaita varten. Niin, se on hullujen voimistelua. Eikä tänne viisaita oteta, että niin mene sinä vaan tuonne täysviisaiden sekaan. Eläkä tule tänne norkoilemaan, niin. Sitähän mä yritin sulle justiin sanoa, että täällä on toiset voimistelijat. Vai niin? Katso silmiini, oi unelmieni kohde. Katso syvälle silmiini. Eikö niissä ole semmoinen omituinen kiilto? Eikö niissä silmissä ole semmoinen omituinen hullun kiilto? Ilman hoitoa minä olen koko yhteiskunnalle vaarallinen. Et sinä ole vaarallinen millekään mulle kuin jääkaapille. No tätähän minä yritin justiin sanoa. Vaikka ihmisellä olisi viisaa paperit, niin sillä ei ole tässä yhteiskunnassa minkäänlaisia oikeuksia. Täällä pääsee pinnalle vaan kaikki hullut. Nyt Sir Selsen puhuu kyllä järkeä. Ja minäkin! Vaikka olen Suomen rikkaan mies, niin olen kuitenkin ihan täyskaheli. Ja jos kukaan ei usko, niin tulkoon me firmaa katsomaan Vaasan tuomiokirkon urkuja. Kellään viisaalla ei sellaisia ole. Ja niin kun saadaan koottua pystyyn, niin niillä soitetaan aamusta ilta ja täysillä. Mutta minähän ne urut ostin. No voika ne urut ostaa kukaan hyvänsä. Mutta sehän se vasta täyskaheli on, joka ne urut maksaa. Eikö niin, neito? Kyllä vuoristoneuvos totta puhuu. Ei kukaan kuja maksaisi. No niin. Tässä sitä taas meikäläinen meni ojasta allikko. Kun minä on hullutta, niin menee ostamaan urut, niin eikö vaan joku toinen saa siitä kaiken hyötyä. Tuo Uno yrittää olla vaan siivellä niillä omilla onnettomilla typeryksillä. Kyllä tämä on kerta kaikkiaan niin ihmeellinen tilanne. Mitä hulluimmiksi niitä haukkuu, sitä iloisemmiksi ne tulee. Mm. Jaha, miten jos pidettäisiin voimistelussa pieni tauko ja otettaisiin sitä ohimohierontaa, kun se tuntuu tekevän niin kuin älykkäämmäksi. Se tuntuu auttavan vai? Joo, se auttaa!